Tämä video on niille, jotka tuntee olevansa elämässä jumissa tai luovuutensa kanssa jumissa. Jollain tavalla jumissa ja haluaisi päästä eteenpäin. Moi, mä olen Jaana. Mä toivotan sut lämpimästi tervetulleeksi tälle mun kanavalle. Mä aloin tehdä tätä videota, koska mä tajusin just, että mä en ole enää jumissa. Mun uupumuksen jälkeen koin pari vuotta, että mä en oikein tiennyt, että mitä mä tässä elämässä haluan tehdä, mitä mä pystyn tekemään, mikä olisi se suunta, mihin mä haluan mennä. Mä en halunnut mennä ihan siihen tarkalleen samaan, missä mä olin ollut. Ja pari vuotta se oli sellaista aikalaista räpiköintiä, koska mulla ei oikein ollut voimia tehdä asioita uudella tavalla. Eikä mulla ollut oikein voimia tehdä niitä vanhojakaan asioita. Mutta nyt mä huomaan, että mä pystyn taas sellaiseen, ja olen jo jonkin aikaa pystynyt, mikä tuossa parin vuoden ajan oli tosi vaikeeta. Ja nyt mä haluan kertoa näitä mun ajatuksia ja vinkkejä siitä, että miten mä olen sieltä jumista päässyt pois. Ehkä niistä on jotain hyötyä myös sulle. Mulla itselläni vaikeudet ja pohdinnat liittyy sellaiseen hyvin ehkä tyypilliseen, mitä uupumukseen, työuupumukseen liittyy, sellaisiin pohdintoihin, että se työ, mitä mä tein, tuntui sellaiselta jotenkin merkityksettömältä lapioimiselta. Mä en enää nähnyt siinä semmoista samanlaista iloa kuin joskus ennen. Ja samalla mun ammatillinen itsetunto oli heikentynyt. Mä en enää jotenkin tuntenut olevani hyvä siinä, mitä mä tein. Vaikka mä aiemmin olin tuntenut olevani hyvä ja nyt taas tunnen olevani hyvä. Ja mä olin jotenkin kyynistynyt. Kaikki sellaiselta, että ei tällä millään ole mitään väliä. Ja mä mietin, että haluanko mä enää tehdä tätä samaa. Ja jos en, niin mitä mä sitten haluan tehdä. Ja niissä asioissa riitti aika paljon pohdittavaa. Totuushan on se, että meidän aivot on sellaiset, että ne mielellään kulkee siellä samoilla radoilla, mitä aina ennen. Se on niin kuin aivojen energiankäytön kannalta kaikkein helpointa toistaa niitä samoja ajatuksia, mitä on ennenkin toistanut, toistaa samoja reaktio- ja käyttäytymismalleja. Ja sen takia on niin vaikea löytää uusia tapoja tehdä asioita, koska se vaatii sen, että irrottautuu niistä vanhoista ajatustavoista, muuttaa omaa ajatteluaan ja sitten sitä kautta muuttaa myös omaa käyttäytymistään. Mutta jos sen pystyy tekemään, pystyy päästään irti niistä vanhoista radoista, niin silloin on ihan tosi iso vaikutus siihen, mitä elämässä tapahtuu. Ja tämä aivojen halu käyttäytyä niin kuin aina ennenkin on käyttäytynyt, johtaa siihen, että ikään kuin tuttu kurjuus on parempi kuin mikään tuntematon. Vaikka siellä tuntemattomassa voisi odottaa vaikka mitä hienoja asioita. Mutta sen takia, että jos me halutaan muuttaa meidän elämää, meidän pitää oikeasti muuttaa meidän käyttäytymistä. Vaikka ei me vielä uskottaisi sillä hetkellä siihen, että tästä tulee mitään tai tämä tulee johtamaan siihen, mitä mä haluan. Pitää vaan käyttäytyä uudella tavalla. Vähän niin kuin fake it till you make it. Tehdä niitä uusia asioita. Ja sitten niistä alkaa pikkuhiljaa tulla todellisuutta, koska ne alkaa myös tuntua itsestä todemmilta. Yksi mikä mua itseäni on hirveästi rajoittanut ja estänyt mua tekemästä sellaisia asioita, mitä mä haluaisin tehdä tai mistä mä unelmoin, on järki. Ja tämä järki on nyt semmoinen hirveän vaarallinen asia mun mielestä, koska mä uskon, että mä en ole ainut, että meistä monella on semmoinen ikään kuin järjen ääni, joka sanoo, että no ei niinku, toi on nyt ihan haihattelua ja ei ole realistista, että kun pysyn nyt vaan siinä tutussa ja turvallisessa. Mutta tosiasiassa onkin kyse vaan siitä, että ei usko siihen omaan unelmaansa tai omiin mahdollisuuksiinsa. Mä en tiedä, onko se joku tämmöinen suomalaisen kulttuurin ja vaatimattomuuden ihannoinnin tuote, että se järki jotenkin nousee sieltä aina sanomaan, että ei tuollaista nyt kannata haihatella. Mutta siihen ei aina kannata uskoa, että mikä on niin kuin järkevää ja mikä on realistista. Ei välttämättä se, mitä niin kuin ensimmäisenä tulisi mieleen. Ja siitä päästäänkin suoraan seuraavaan asiaan, eli siihen, että tee töitä. Tee vaikka edes vartti päivässä sen asian eteen töitä, mitä sä haluat elämältäsi.
Jos se on jotain ihan muuta kuin mitä sun päivätyö, niin en mä nyt sano, että kannattaa heti jotenkin ottaa lopputili ja lähteä tyhjän päälle tavoittelemaan sitä unelmaa. Ei välttämättä, mutta mun mielestä kannattaa kuitenkin koittaa järjestää arjen palikat sellaisiksi, että sä pystyt tekemään edes jotain sen unelman saavuttamiseksi joka päivä tai vähintäänkin säännöllisesti. Yksi mun tärkeimmistä vinkkeistä siihen, että miten päästä pois jumista, on se, että anna itsellesi aikaa. Jos mulla meni 2 vuotta tuossa vähän niin kuin jumissa ja odotellessa, että mitä tässä niin kuin elämässä oikein on järkeä, se tuntuu sillä hetkellä, kun on siellä jumissa, se tuntuu niin pitkältä ajalta ja haluaisi päästä jo pois eteenpäin. Mutta isot asiat, isot muutokset, ne vaatii aikaa. 2 vuotta ei ole mitään. Eli jos susta tuntuu siltä, että sä et niin kuin tiedä mitä sä teet ja mitä sun pitäisi tehdä ja mitä sä haluat elämältä, niin tee asioita sen eteen, mutta muista, että se kestää, se voi kestää. Ei tarvitse tietää ensi viikolla. Mutta siihen liittyen toinen tärkeä puoli on se, että tee edes jotain. Se, että vaan niin kuin on ja odottaa ja tavallaan passiivisesti odottaa, että joku tulee hakemaan sut kotoa, niin se ei välttämättä toimi. Mun mielestä on parempi tehdä edes jotain, jos ei tiedä mitä sitten oikeasti haluaa tehdä. Koska se, että aloittaa sen pelin tekemällä jotain, niin se johtaa taas johonkin seuraavaan asiaan, mikä taas johtaa toiseen. Ja lopulta huomaa, että se suunta niin kuin kirkastuu, koska on kokeilujuttuja. Ja aloittaa rohkeasti. Esimerkiksi kun mä aloitin näiden YouTube-videoiden tekemisen, mulla ei ollut oikeastaan... No, kyllä mulla oli aika selkeä käsitys, että mitä mä haluan tehdä, mutta mä en ollut koskaan ennen kuvannut videoita, mä en ollut koskaan ennen puhunut kameralle, mä en ollut todellakaan editoinut videoita, mulla ei ollut niin minkäänlaisia sellaisia taitoja, mitä nyt tämmöisessä hommassa tarvitaan. Ja sen sijaan, että mä olisin jäänyt odottamaan, että joku niistä videoista on täydellinen ja niin kuin valmis jotenkin vertailuun joidenkin sellaisten kanssa, jotka on tehnyt tätä pidempään. Sen sijaan mä vaan julkaisin sen ja lähdin tekemään uusia, koska mä uskon, että prosessi opettaa, tekeminen opettaa. Ja kun vaan rohkeasti lähtee aloittamaan, niin sit sitä oppii matkan varrella. Yksi vinkki onkin just se, että luota prosessiin. Se vaan nyt kerta kaikkiaan on niin, että asiat valmistuu ja etenee niin kuin prosessin kautta. Ja kun luottaa siihen prosessiin, niin se samalla myös ikään kuin auttaa sietämään sitä epävarmuutta, mikä siinä kaikessa on mukana. Mikähän ei ole kauhean helppoa silloin, kun ei tiedä minne on menossa tai on niin kuin epävarma siitä, että pystyykö tähän edes. Mutta jos vaan luottaa, että kyllä tämä prosessi johtaa mut eteenpäin, niin se muuttuu paljon helpommaksi. On myös niin, että uskaltaminen johtaa lisää uskallukseen. Eli kun tekee jonkun pienen tavoitteen valmiiksi, niin sitten sen jälkeen sen kokoiset tavoitteet vaikuttaakin tosi pieniltä ja pystyykin tavoittelemaan niitä vähän isompia asioita. Yksi juttu, mikä tässä on sellainen aika keskeinen ollut mulle itselleni ja mitä mä tuossa edellisellä videollakin vähän käsittelin tai mainitsin, on se, että mä oon 43-vuotias. Ja helposti tulee sellainen olo, että tässä iässä pitäisi olla jo jossain tietyssä vaiheessa elämässä. Mutta jos mua katsoo nyt joku vaikka 80, niin varmaan hänen mielestään mä oon tosi nuori. Joten niin kuin jokaisen, ollaan me missä iässä tahansa, niin aina on hyvä ikä aloittaa uusia asioita. Voi aloittaa alusta. Ja jos ei aloita, niin sitten se jää tekemättä ja loppuikä menee siinä samassa, mitä ennenkin on tehnyt. Ja totuushan on se, että kukaan meistä ei tiedä, kuinka paljon meillä on päiviä jäljellä. Minä 40-vuotiaana tai joku 20-vuotiaana tai joku, joka on eläkeiässä. Meistä kukaan ei voi tietää sitä. Joten ainut, mitä me voidaan tehdä, on tässä ja nyt päättää tehdä jotain uutta. Päättää muuttaa sitä meidän elämää. Mun yksi vinkki tähän jumissa oloon on se, että pitää katse pallossa, eli siinä mitä on tekemässä. Semmoinen, että jotenkin päivittäin kauheasti miettii niitä suuria linjoja, että no mitä mä nyt haluan mun elämältä ja mitä musta tulee ja
onko tässä mitään järkeä, niin mä koen ainakin itse, että se on tosi kuormittavaa ja se ei oikeastaan johda mihinkään. Se on vaan sellaista turhaa energian hukkaa. Että mieluummin niin, että päättää nyt jotain tehdä vaikka parin kuukauden ajan ja yrittää jatkuvasti olla jossittelematta sitä, että oliko tämä nyt oikea päätös vai ei. Vaan niin kuin satsaa siihen, mitä on päättänyt tehdä ja keskittyy siihen sen parin kuukauden ajan. Ja sitten vaikka sen jälkeen pitää sellaisen jonkun palaverin itsensä kanssa, että onko tämä suunta oikea, pitäisikö jotain muuttaa. Tietenkin kannattaa aina välillä miettiä niitä isojakin linjoja. Yksi hyvin tärkeä asia on myös se, että antaa itselleen luvan olla aloittelija, jos on tekemässä jotain uutta. Alkaa vaikka kirjoittaa runoja. Pitää antaa itselleen lupaa siihen, että ne ensimmäiset runot on huonoja. Miten ne voisi olla mitään muuta, jolla et sä ole koskaan tehnyt sitä samaa asiaa ennen. Että ei pidä arvioida niitä aloittelijan tuotoksia sillä asenteella, että ne olisi jonkun kokeneen tekemiä. Ja mun mielestä tämä sama kyllä kannattaa pitää mielessä myöhemminkin, vaikka sitä asiaa olisi tehnyt jo pitkään, koska ensimmäiset versiot on myös usein aika huonoja. Pitää uskoa ja luottaa siihen, että mulla on kyllä kyky parantaa tätä. Tämä ei välttämättä jää tähän. Tässä on potentiaalia. Tämä on nyt vasta ensimmäinen yritys ja mä pystyn kyllä tekemään siitä paremman. Nyt musta tuntuu, että tää on sellainen aihe taas, niin kuin vähän kaikissa näissä mun videoissa, jossa me ihmiset ollaan tosi erilaisia, me ollaan hirmu erilaisissa tilanteissa ja mä en halua näillä mun videoilla kenellekään sellaista mielikuvaa, että tämä mun näkemys olisi joku ainut oikea tai että mä yrittäisin neuvoa muita, että muut jotenkin, että kaikkien pitäisi tehdä samalla tavalla. Koska mä tiedän, että me ollaan näistä asioista ehkä eri mieltä. Sulla saattaa olla jotain ihan erilaisia kokemuksia, joten siitä syystä sä voit jättää kommentin, kertoa millaista sulla on ollut ja me voidaan sitten jutella lisää. Kiitos kun katsoit videon. Nähdään taas seuraavassa videossa. Muista pitää huolta itsestäsi. Moi moi!